Tervetuloa Inderes TV:n pariin. Puhutaan tällä videolla Sibuksesta sijoituskohteena yhdessä analyytikko Matias Arolan kanssa. Sibuksesta on tänään julkaistu uusi laaja raportti ja se löytyy tuolta inderes.fi:stä. Mä laitan tuttuun tapaan ton linkin tähän videon kuvaukseen, niin siitä pääsee näpsäkkäästi. Mutta morjes Matias. Moi. No, jos aloitetaan ihan sillä, että mitä toi Sibus tekee noin pähkinänkuoressa? No, yksinkertaisesti Sibus on kiinteistösijoitusyhtiö listattuna tosiaan tuonne Tukholman pörssiin, ja yhtiö on keskittynyt ruoka- ja päivittäistavarakauppakiinteistöihin. Yhtiön kiinteistöportfolio käsitti tuossa syyskuun lopussa niin 310 kiinteistöä, käypäarvo oli 1336 miljoonaa euroa. Valtaosa näistä Sibuksen kohteista sijaitsee täällä Suomessa tällä hetkellä, ja Suomen osuus niin kuin nettovuokratuotosta on yli 80%. Sitten yhtiöllä on myös kiinteistöjä tuolla Ruotsissa. Ruotsin osuus tuosta salkusta on selvästi pienempi, noin 220 miljoonaa euroa, ja osuus nettotuotosta noin 16 pinnaa. Sitten sen lisäksi yhtiö on hiljattain laajentu tuonne, sai pääavauksen tuolta Norjan markkinasta, kun hankki sieltä tämmöisen 8 supermarket-kiinteistön portfolion. Sibuksen liiketoiminta tiivistetty, siis yritän kiteyttää, niin on hyvin defensiivistä. Toi kiinteistösalkku on tosi hyvin hajautunut kohteiden suhteen. Ja sitten toi vuokrausportfolio, niin se pitää sisällään tällaisia vahvoja, vakavaraisia ja tuttuja niin kuin kaupallaan toimijoita. Siellä on suurimmat vuokralaiset, niin siellä on Kesko, sitten on halpakauppaketju Tokmanni, Coop ja S-ryhmä. Ja sitten oikeastaan tällä kiinteistösijoitustoiminnalla niin Sibus pyrkii hankkimaan ja omistamaan tosiaan pitkäjänteisesti näitä ruoka- ja päivittäistavarakauppakiinteistöjä. Ja sitten tuon ennustettavan liiketoiminnan myötä niin pyritään sitten osakkeenomistajille tarjoamaan niin kasvavaa osinkotuottoa. No, Sibus tosiaan keskittyy nimenomaan noihin päivittäistavarakauppakiinteistöihin, niin miten tämä eroaa niin kuin muista kiinteistötyypeistä ja mitä sijoittajan pitäisi tästä niin kuin ymmärtää? Joo, tosiaan niin kuin sanoin, niin nämä ruokakauppa, kiinteistö ja päivittäistavarakauppa niin on moniin muihin kaupallisiin kiinteistöihin verrattuna niin tosi defensiivinen sektori, ja tämä suhdanneherkkyys on tosi matala. Et jos katsotaan, miten vaikka Suomessa päivittäistavarakaupalla on mennyt yli taloussyklin, niin siinä finanssikriisillekään ei juuri kaupalla ollut vaikutusta. Ja sitten vakaan niin kuin perusluonteen myötä niin noiden vuokrakassavirtojen ennustettavuus on tosi hyvä. Ja sitten ehkä toinen teema on se, että mistä on paljon puhuttu varsinkin tässä korona-aikana, että verkkokaupan suosi on kasvanut, tai verkkokaupan kasvu on oikeastaan kiihtynyt tässä, ja se on näkynyt myös ruokakaupassa. Totta kai ruokakaupakin on alttiita tälle verkkokaupan murrokselle, mutta se alttius on monia muita liikekiinteistöjä, jos mietitään vaikka kauppakeskuksia, ja siellä niin kuin muotia ja muuta, niin pienempi. Sitten ehkä yksi hyvä huomio tuosta ruoka- ja päivittäistavarakauppakiinteistöstä on se, että tämä kiinteistösektori on selvästi niin kuin monia muita kiinteistötyyppejä tai kiinteistösektoreita epälikvidimpi. Ja se nyt käytännössä tarkoittaa, että siellä kiinteistösijoittajat käy sillä markkinalla huomattavasti vähemmän kauppaa kuin esimerkiksi mitä vaikka toimistokiinteistöstä tai muusta käydään. Ja sitten tietyllä tapaa tämä on, voisi sanoa, että tämä on ollut niin kuin kiinteistösijoittajan silmissä niin kuin historiassa ehkä vähän niin kuin epäseksikäs sektori, ja sitten tämän myötä, niin vaikka ollaan laaja-alaisesti nähty täällä Pohjoismaissakin ja globaalistikin niin kiinteistöluokissa niin kuin tuottavaa tästä niin kuin laaja-alaista laskua, niin tällä sektorilla nämä kiinteistön tuottotasot on säilynyt niin, kuitenkin viime vuosina niin varsin houkuttelevina. No, yhtiö on tässä kasvanut kovaa tahtia ja nyt tosiaan sinne Norjaankin laajennuttiin, niin kuin sanoitkin tässä, niin onko yhtiöllä rahkeita jatkaa tätä kasvua ja missä tätä kasvua nyt jatkettaisiin sitten? No, yhtiöllä on rahkeita jatkaa tätä kasvua, että yhtiöhän tuossa joulukuussa päivitti lyhyen ja keskipitkän aikavälin kasvutavoitteet. Nyt on tavoitteena kasvattaa kiinteistösalkun koko tuonne vuoden 2023 loppuun mennessä, niin 2,5-3 miljardia euroa. Syyskuun lopussa se salkku oli tosiaan 1336 miljoonaa euroa, niin tämä karkeasti tarkoittaa, että se salkku pyritään tässä tulevien vuosien aikana käytännössä kaksinkertaistamaan.
yhtiö teki hiljattain tuossa suunnatun osakeannin Crash-markkinoilta vajaa 50 miljoonaa euroa bruttovarat, ja tämä vahvisti yhtiön tasetta jonkin verran. Me odotetaan, että yhtiö kykenee ilman uusia osakeantia niin lähivuosina tekemään niin kiinteistöhankintoja noin 100 miljoonaa eurolla per vuosi. Mutta sitten se, että jos noihin tuohon kasvutavoitteeseen halutaan päästä, niin se vaatii suurella todennäköisyydellä niin yhtiöltä myös uutta omaa pääomaehtoista rahoitusta, mikä käytännössä tarkoittaa siis osakeantia tai sitten hybridilainojen liikkeeseen laskua, ja me ollaan arvioitu, että se karkea uuden pääoman tarve olisi noin 400-600 miljoonaa euroa. Kysyit tuossa, että mihin tuo kasvu suuntautuu, niin yhtiö on hyvin selvästi alleviivannut sitä, että fokus on tiukasti täällä Pohjoismaissa. Tosiaan nyt saatiin päänavaus tuonne Norjaan, sieltä varmasti jatketaan kasvua ja sitten totta kai myös näillä nykyisillä markkinoilla. Ja ennen pitkää niin pitäisi hyvin todennäköisenä, että seuraavan vuoden sisään niin päänavaus tehdään myös tuonne Tanskaan. Sitten me ollaan sinänsä nämä kasvutavoitteet on tosi kunnianhimoiset. Me ollaan niin lähtökohtaisesti ihan luottavaisia näiden suhteen, että siis yhtiön sivussa on tosi hyvin johdettu, johdolla on tosi hyvät näytöt viime vuosilta, ja tässä markkinassa niin, tai tällä kiinteistösektorilla niin yhtiöllä ilman muuta nähdään, että kasvutilaa riittää, ja sitten tuo osakkeen arvostus on nyt tällä hetkellä sitä luokkaa, että siis yhtiön hinnoitellaan noin 2 kertaa nettovarallisuus, niin toi omaan pääomaan kerääminenkin niin on noin lähtökohtaisesti fiksua. No, entä sitten nuo riskit? Mitkä sun mielestä on oleellisimmat riskit yhtiön kannalta, ja onko tuolla portfoliossa esimerkiksi kuinka vanhoja kiinteistöjä? Joo, keskeisimmät riskit me ollaan aikaisemminkin tuotu esiin, ehkä 2 keskeisintä, ne liittyy juurikin tähän Suomen kiinteistöportfolioon. Siellä on myös vanhaa kiinteistökantaa. Meidän arvio on, me ollaan käyty vuosikertomuksessa noi kiinteistöt listattu, niin ollaan käyty sitä läpi ja ollaan arvioitu, että tuosta Suomen salkuvuokrattavasta pinta-alasta reilu 40% on rakennettu 60-90-luvuilla, ja se on selvä, että nämä tulee sitten jossain vaiheessa vaatimaan suurempia peruskorjauksia, mitkä sitten heikentää kassavirtaa. Sivussa on itse arvioinut, että nämä vuotuiset peruskorjaus, eli nämä ajanmukaistamisinvestoinnit, olisi noin 2,5-3 miljoonaa euroa, mutta me pidetään tätä toi salkun niin kuin nykyinen koko ja sitten tuo noiden kohteiden niin kuin ikäjakauma, niin pidetään sitä vähän varovaisena, että me itse odotetaan, että nousee keskipitkällä aikavälillä niin kuin reilu 5 miljoonaa euroon. Sitten toinen keskeinen riski on tässä Suomen salkussa näiden tiettyjen kohteiden sijainti, eli siellä on kohteita, on myös niin kuin hyvillä sijainneilla kasvukeskuksessa, mutta sitten siellä on niin kuin selvästi muuttotappiossa paikkakunnassakin näitä kohteita, ja sitten käytännössä se tarkoittaa sitä, että jos siellä on vanhempia kohteita, vanhempia ruokakauppa- tai halvakauppakiinteistöjä, ja sitten vuokralainen päättää, kauppaketju muuttaa kauppapolitiikkaa ja päättää sitten vetäytyy joltain tietyltä paikkakunnalta, niin se voi tarkoittaa, että nämä vuokrasopimusten päättyä nämä kohteet jää tyhjille, ja siitä sitten se vuokrakassavirta häviää, ja sitten, että näitä kohteita voi joutua alas kirjaamaan. On ihan mahdoton arvio, että tarkkaa niin kuin jäännösarvoriski, että kuinka iso se on. Me ollaan karkeasti hahmoteltu niillä spekseillä, mitä me ollaan löydetty, että puhutaan joistain prosenteista sitä Suomen salkusta, että ehkä 2-4%, käytännössä jos mietitään niin kuin nettovarallisuuden kautta, niin se olisi noin 8% karkeasti tuosta navista. Ehkä tuossa ne keskeisimmät riskit. No sitten jos puhutaan vähän tuosta arvostuksesta, ja jos katsotaan tuota kurssikehitystä, niin tässä about vuoden ajan niin on mennyt ihan hyvin, mutta me ollaan oltu kuitenkin negatiivisia, niin miten tässä on näin käynyt, Matias? Suositus on mennyt ihan pieleen, ei käy kiistäminen, että ollaan, vaikka Helsingissä ei lunta ole, niin ollaan oltu pihalla kuin lumiukot, mutta harmittaa totta kai, mutta se on tämä lajihenki ja se on välillä tämmöistä, mutta jos mietitään sitä, että miksi ollaan oltu väärässä, tai miksi ylipäätänsäkin joskus näkemys on väärä, niin se sijoittamissa niin se johtuu tässä osaketutkimuksessa käytännössä 2 tekijästä, eli joko siitä, että meidän ennustet on ollut pielessä, tai sitten siitä, että
meidän tuottovaatimus on ollut eri mitä markkinoilla. Ja tässä niin meidän mielestä, tai siis onkin pitkälti ollut siitä kyse, että siis markkinat on hyväksynyt yhtiölle korkeammat kertoimet, eli toisin sanoen matalamman tuottovaatimuksen kuin me ollaan oltu valmiita hyväksymään. Et joo, toki yhtiö on kyennyt tänä vuonna tekemään enemmän hankintoja, mitä ollaan odotettu, kun yhtiö on osakeantivetoisesti tässä kasvanut, mutta oikeastaan tässä, just tässä katoin tuota arvostustasoa silloin kun reilu vuosi takaperin tein viimeksi sivuksesta laajan, niin silloin yhtiö hinnoiteltiin noin 60% yli nettovarallisuuden, ja tällä hetkellä mennään tosiaan noin plus 2 kertaa naviin, niin tässä on siis markkina tullut valmiita hyväksymään selvästi matalamman tuottovaatimuksen, mitä me ollaan oltu valmiita. No entäpä, mitäs mieltä sä tuosta arvostuksesta tällä hetkellä oot? No lyhyesti sanottuna me pidetään osaketta kalliina. Jos mietitään, miten tätä sivuksen arvostusta olisi niin kuin perusteltua katsoa, niin meidän mielestä tai pitäisi katsoa sellaista viitekehyksestä, katsotaan ensinnäkin, että huomioon ja että miten noita kiinteistöjä hinnoitellaan, näitä sivuksen omistamia kiinteistöjä, yksittäisiä kiinteistöjä tuolla markkinalla. Sivus on viime aikoina tehnyt hankintoja noin 6 pinnan alkutuotolla, tällaisia yksittäisiä kohteita tai pienempiä portfolioita on onnistunut hankkimaan. Sitten kun otetaan huomioon, että tämä sivuksen salkku on tosi hajautunut, se riskitaso on selvästi pienempiä portfolioita tai sitten ihan yksittäisiä kiinteistöjä matalampi, niin preemioarvostus tälle portfoliolle on ilman muuta perusteltu. Eli käytännössä siis voidaan tätä noin kuutta pinnaa, niin matalampi tuottovaade ilman muuta tuolle portfoliolle hyväksyy. Mutta sitten jos mietitään sitten, että mikä se on se hyväksyttävä haarukka, niin jos yläraja on toi, tavallaan tietty yläraja on toi, niin meidän mielestä alaraja löytyy sitten tuolta verrokeista. Eli katsotaan, miten kaupallisiin kiinteistöihin keskittyneitä pohjoismaisia kiinteistösijoitusyhtiöitä hinnoitellaan. Niitä hinnoitellaan tällä hetkellä vähän yli 4%, jos osakemarkkinan hinnoittelua katsotaan, niin vähän yli 4% tuottovaateilla. Ja sitten meidän mielestä tämä asettaa käytännössä niin kuin lattian tälle sivuksen arvostukselle. Jos sivuksen arvostusta nyt katsotaan, niin se implisiittinen tuottovaade tuolle salkulle pyörii tuolla 4% kantturossa, ja se on painunut tosiaan noiden listattujen verrokkien alapuolelle. Meidän mielestä tämä ei ole perusteltu, kun otetaan kuitenkin huomioon, että nämä kohteiden, mitä tällä salkussa on, niin näiden likviditeetti on, niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin selvästi niin kuin mietitään jotain suurempien kaupunkien toimistokiinteistöjä tai jotain liikekiinteistöjä tai muita, niin heikompi. Sitten jos mietitään muita kulmia tähän arvostukseen, niin tosiaan tämä sivuksen salkku on tosi hyvin hajautunut. Tämä on defensiivistä, niin kuin tuossa äskenkin useampaa kertaa korostettiin. Ja joku voisi argumentoida, että tämä on vähän tällaista infrastruktuuriomainen assetti tämä sivuksen portfolio, ja tälle voitaisiin hyväksyä tosi matala tuottovaade. Ja joku voisi rinnastaa esimerkiksi logistiikkakiinteistöt, jotka on tällä hetkellä niin kuin tosi kuumia tai kuuma sektori tuolla kiinteistösijoitusmarkkinoilla sekä pörssissä. Meidän mielestä tämä argumentti on vähän ontuva, tämä narratiivi tästä logistiikka- tai infran rinnastamisesta. Että joo, tämä portfolio on tosi defensiivinen, mutta on tämän kiinteistötyypin niin kuin riskiprofiili eri kuin logistiikassa. Ja me nähdään tämä enemmänkin niin kuin tosi matalan riskin liikekiinteistöportfoliona. Sitten me tuossa arvostuksessa pyöriteltiin vielä sitä, että kun tässä ihan keskeinen elementti tässä sivuksen sijoittajatarjassa on tämä, että osakkeen arvostus on korkea ja sitten pystytään kasvamaan osakeantivetoisesti, niin me pyöritettiin noita tavoitteita, tehtiin karkeat hahmotelmat niin kuin tuotto-odotuksista eri skenaarioista ja että millä niin kuin navin perustaisella arvostuksella yhtiö kykenee uutta omaa pääomaa keräämään, ja käytännössä siinä se johtopäätös on se, tai mihin me tultiin, että jos sijoittaja uskoo siihen, että tämä nykyinen karkeasti kaksi kertaa naviarvostus on kestävä, niin, ja nämä 23 tavoitteet saavutetaan, niin tuo lähivuosin tuotto-odotus on edelleen hyvä, ja silloin kyydissä kannattaa olla.
mutta me pidetään siis tätä osaketta yksinkertaisesti tällä hetkellä vaan liian kalliina, ja sen takia pysytään tässä edelleen negatiivisella puolella. No, kiitos Matias oikein paljon kaikista kommenteista, ja ei muuta kuin lukekaa analyysejä, tehkää hyviä osakepoimintoja ja viettäkää kiva viikonloppu.